Seuraavassa videoliikkeen kampulatreeni, joka kehittää monipuolisesti kestävyys- ja lihaskuntoa sekä kehon hallintaa. Ensimmäisenä liikkeenä 2 kerran etuheilatus. Liikkeessä olennaisia huomioita koko ajan, eli suorassa, katse hiukan eteen, keskivartalossa, kevyt jännitys, hiukan lasketaan jaloista kyykkyyn ja ojennetaan vartalo suoraksi. Pyri pitämään olkapäät alhaalla, hartiat rentoina ja voimat otetaan jaloista siihen keskivartalosta. Liikkeen voit tehdä myös yhdellä kädellä. Tällöin vaihto on helpoin suorittaa edessä ylhäällä. Yhdellä kädellä liikkeeseen saadaan hiukan keskivartalon kiertoa. Toisena liikkeenä askelkyykky ja kierto. Askelkyykyssä hyvä muistaa, että polvi ei ylitä edessä varpaslinjaa. Lasketaan reilusti alas. Kierretään etumaisen jalan ulkopuolelle ja sieltä ponnistus ylös. Seuraavana kyykky ja pystysolmu. Ensin lasketaan jalasta alas kyykky, jonka jälkeen kädet lähtee nostamaan kuulaa. Kuula nousee rinnan yläosaan. Kyynärpäät säilyy kuulan yläpuolella. Neljäntenä liikkeenä hiukan kehonhallintaa. Jätetään vasen jalka maahan. Kuula on tällöin oikeassa kädessä. Lähdetään maastavetoon. Lasketaan kuula lähelle tukijalkaa. Vartalo säilyy suorassa. Taittuu lantiosta. Hallittu liike. Liikkeessä huomionarvoisia asioita keskivartalossa koko ajan. Tiukka pito. Ryhdikäs, hyvä asento ylävartalossa sekä tämä tukijalan polvi ja jälleen täysin suora. Viimeisen liikkeenä rinnalla veto ja työntö ylös. Tässäkin lasketaan jalasta kyykkyyn, nostetaan läheltä vartaloa kuula olkapäälle ja työnnetään käsivet suoraksi ylös. Kyykkymme tässä muistat pitää selän suorassa, katse hiukan eteen. Annetaan lantiosta taakse ja näin polvet ei taas ylitä varpaslinjaa edessä. Puolessa välissä voit vaihtaa käden ja liike jatkuu.
Hienoa. Kuormitusta voit säädellä suorittamalla tai pienentämällä kuulan kokoa sekä tekemällä useampia kierroksia 1–5 kunnon kasvaessa myös pienemmillä palautuksilla.